Akvaariokalat. Yhteistyössä Akvaariokeskus ja maan paras kalavalikoima. Lehtikalat ovat kotoisin Amazonjoen hitaasti virtaavista joen poukamista. Lehtikalat ovat suosituimpia akvaariokaloja ja niistä on kehitetty vuosien varrella lukuisia viljelymuunnoksia. Musta marmorilehtikala viihtyy korkeassa akvaariossa, jossa on runsaasti pintaan ulottuvia puiden oksia ja kasvillisuutta. Lehtikala on sävyisä laji, joka sopii hyvin pienten tetrojenkin seuraksi. Marmorilehtikala on kaikki ruokainen, mutta se tarvitsee säännöllisesti kasvisruokaa, muuten se voi näykkiä hienolehtisiä kasveja. Lehtikalan sukupuolia on vaikea tunnistaa kutuajan ulkopuolella. Koiralle voi kasvaa selvä otsakyhmy ja kutuaikana naaraan munanasetin putki on paksumpi kuin koiraan maitiputki. Lehtikala kutee melko helposti akvaariossa. Naaras kiinnittää munat yleensä leveälehtisen kasvin pinnalle ja uros hedelmöittää munat välittömästi. Poikaset kuoriutuvat runsaan vuorokauden kuluttua. Lisää tietoa marmorilehtikalasta sekä muista akvaariokaloista löydät Markkuvarjon kirjasta Akvaariokalat 2.0. Kaikki kalat ja kasvit hoitoohjeineen sekä tarvikkeet löydät Akvaariokeskuksesta. Lisää lemmikkiaiheisia videoita osoitteessa lemmikkimedia.fi.